No olen Marketta Moilanen ja kotoisin olen täältä Rovaniemeltä. Opiskelujen jälkeen valmistun, menin Pyhätunturille. Olinkin siellä harjoittelemassa ja menin Pyhätunturille sitten, oli kultakeron aikaa silloin. Ja siellä työskentelin ja olen ollut Sallan kunnassa, olen ollut postilla töissä. Ja kirjastoalan hommia myös Sallassa. Menin ensiksi nuorisotyöllistettynä ja sieltäkin sain sitten paikan. Viimeisin työpaikka ennen kuin lähdin uravalmentajalle oli Avecra Oy, eli rautatien ravintolavaunussa tarjoilijana, kassamyyjänä. Ja kovasti tykkäsin tästä ravintolavaunussa työskentelystä, mutta päivät oli tosi pitkiä. Ne saattoi olla 16 tunnin päiviä, jopa 29 tuntia. 3 tunnin tauolla. Luulen, että paloin niin kuin loppuun. Aina kun tulin junatyövuorolta kotia, siihen meni aina 2 päivää ja 2 yötä. Oli tosi kipeä. Ja sitten ajattelin, että eihän tämä voi näin jatkua. Lääkäri ehdotti mulle niin kuin ennenaikaisesti jäädä sairaseläkkeelle, johon en ollut valmis, en missään nimessä. Ja kunnes tämä lääkäri totesi, että jos vakuutusyhtiö, että voisi lähteä sua kouluttamaan, johon tarrautui oitis kiinni, että jos saisi vielä uuden mahdollisuuden. No, minua otettiin yhteyttä ja sanottiin, että Katja Noposen toimisto täällä Rovaniemellä, että ottaa sinne yhteyttä, että siellä olisi tämmöinen uravalmentaja, että lähti sitä yhdessä katsomaan, että mikä ala se olisi, mihin niin vielä pystyisin lähtemään. Ja niinpä otin yhteyttä sitten tähän Miraan, joka työskentelee tällä Katja Noposella. Ja hänen kanssa sitten ruvettiin näitä pohdiskelemaan ja tavattiin. Ja minä kuitenkin asiakaspalveluksessa haluan olla, että olen iän kaiken ollut, että siinä minun on aika vahvoilla kuitenkin. Mira huomasi, että no entä kaupan ala? Ja sitten että olen minä ollut kaupan alassakin joskus töissä ja tykkäsin kovasti. Mira soitteli, Katja Noposen toimista soitteli minun puolesta, että olisivatko kiinnostunut ottamaan tämmöisen työhön kokeiluun. Ja sitten se natsas. Tämä työkokeilupaikka niin Rovaniemen Tokmanilta, jossa sitten kävin kokeilemassa, että pystynkö vielä. Ja minusta tuli niin hupasa, että ne tunnit, kun siellä oli 6 tunnin työpäiviä, niin eihän minä osannut sitä taukoa pitää, kun eihän meillä junassa ollut niitä taukoja. Kunnes työkaverit tuli aina sanomaan, että Marke, ei me pääs käymään kahvilla. Se on alkanut se työ siellä Tokmanilla heti, kun tämä uravalmennus loppui, niin siitä asti olen ollut Tokmanilla töissä ja tykkään. Että Miralle oikein kauheasti kiitoksia. Hän on tukenut minua ja tsempannut. Käynyt aina katsomassa ja että kyllä sinä siihen pystyt. Ja minä kyllä minä pystyn, kyllä minä pystyn. Ja olen pystynyt. Työhän merkitsee minulle kaikkea. Sehän on elämän jatkumista, hyvinvointia osaksi, sosiaalista kanssakäymistä ja jaksaa paremmista. Minä olen kyllä niin iloinen nyt, että kun mulla ei ole niitä särkyjä eikä kipuja eikä mitään tämmöisiä, että minä pysyisin tässäkin kunnossa ja saisin pitää sen oman työpaikkani. Elämäsi parhaat työpäivät. Katja Noponen Oy.